Morjesta moro vaan sinne kaikille YouTuben katsojille ja se on VTR täällä ja meinasin ottaa tästä vähän tervillä ajelua. Menen käymään tuossa kaupassa. Samalla voisin kertoa vähän mitä tässä nyt on viime aikoina tapahtunut. Ensimmäinen juttu ainakin mitä nyt on tapahtunut, niin Taunuksessa on uudet vanteet alla. Syy miksi mä tein videoita tervillä niin on se, että manki on atomeina. Se kääntyy tuossa hapiuski tänne. Ja manki on tosiaan atomeina sen takia, kun mankin takavanne on kierro ja se ilmeni kun mä laitoin siihen vähän isompaa kaasrekiin, se alkoi kulkea kovempaa, niin alkoi juputtamaan ja mä otin takavanteen irti ja sen jälkeen sitten tuli, että joo, että vois käyttää ton keulan koneistamalla, kun se on vähän väliä se keula. Tarkalleen ottaen emäputken kierteet on paskana, niin se on vähän, ei oo niin tiukalla, niin se klonksuu. Niin nyt se on tuolla hollilla tosiaan ilman takarengasta ja ilman keulaa. Ja se vaan niinku makaa siellä, että tässä menee varmaan joku viikko, että mä saan sen takas ajoon. Mutta kyllä mä talveksi kumminkin laitan sen kuntoon, en mä derpillä ajele talvella. Joo, se on tosiaan lauantai-päivä ja kello on 8 minuuttia vaille 3. Meinasin lähteä kaupassa käymään. Mankista sen verran juttua, että laitoin siihen niinku Kiinamonkin kaasarin. Ei se ole Kiinamonkin kaasari, mutta se on sen kokoinen. Ja imukaula on vähän avaramman, niin siinä tuli vetoja ihan kivasti. Tuossa Taunuksesta mä en olekaan vissiin puhunut YouTubessa juuri ollenkaan. Se on tosiaan 76 vuosimallin Ford Taunus 1.6 bensakoneella, 1-kaatarinen. Se on museokilvissä ja se on minun nimissä se auto. Ja se nyt on ollut meillä tuosta kesäloma-alusta asti noin suurin piirtein. Siihen nyt on laitettu vähän tosiaan updatea, että siinä on nyt nuo RS2-tonnisen Escortin huulivanteet alla ja uudet kummit. On kyllä hieno auto, ei siinä mitään. Squeak! Takairuvinko. Hyvä, että ihmiset osaa nykyään käyttää, ainakin suuri osa ihmisistä osaa nykyään käyttää vilikkoa. Tullut taas vähän kylmemmät kelit, sen huomaa kyllä. Koulut on alkanut ja tämmöstä, niin alkaa olla aika lailla viimeisen hetken, kun pystyy tämä takki päällä vielä ajelemaan ennen kuin tulee ihan oikeesti kylmä. Kyllä tää nyt niin kuin näin päivällä menee, mutta heti kun tullaan iltaan tai aamuun, niin kylmä tulee. Nytkin mulla on kädet ja niin jäässä on, mutta kylmänä, vaikka mulla on hanskat kädessä. Meinasin ensin lähteä ilman hanskaa, mutta sitten kumminkin otin hanskat. Omituista. Harvemmin vaihtuu tässä valot tuolla. Tuosta on lähtenyt pyörätieltä ne Opolla ajoi sallittu merkki pois, niin siinähän ei siis silloin käytännössä saa ajaa.
Siitä oikein koulussakin erikseen sanottiin, että olettehan huomioineet tämmöisen asian. Minun mielestä yllättävän vähän ihmisiä liikkeelle näin lauantain. Johtuu varmaankin tuosta Torniossa ajaan. No Torniossa ainakin on joku ruokamessut ja sitten tuolla... Vittu kun ei muista paikan nimeä enää. En muista missä on toiset messut, saatana. Joo tosiaan Sitaarissa on jos tarkoitus käydä. Tankata ei tarvitse vielä, se on hyvä juttu. Positiivinen juttu. Menisikö ihan päälle ajia? Ei se vissiin mene. Squeak! Tästä välistä ehtii. No se kummanko pitää asentaa sorrannut risteeksi. Tuon verran slirpimittari kusettaa. Olettaen nyt nopeudetti kuitenkin ei ole tunnollista 30, niin slirpimittari näyttää noin 35. Tänne näin. Joo. Tuntuu hyvältä nuo moottorien rutukset. Oliko sillä sairas tapaus? Toivottavasti ei. Saatana mikki ei pysy paikallaan. Joo. Elikkä... näyttää siltä, että ei ole ihmisen liikenteessä muka. Ja heti kun menee kauppaan, niin joka ikinen kassa on ammuttu täyteen ihmisiä. Hirveitä jarrutuksia. Kuinka helvetin kauan näissä valoissa niinku aina menee, saatana? Vaihun nyt jo perkele. Takana ei oo yhtään autoa, mitä helvettiä? Melkein sama juttu kuin viime yönä, kun ei ollut yhtään autoa liikenteessä, mutta nyt kello on kumminkin 2:45 päivällä, eli miten on mahdollista, ettei mukaan ole liikennettä tuon vertaan? Ja joku mankipoika tulee takana nyt. Nyt tulee luja ohi. Vittu, ette repii! Mulla on tupannut olemaan nää videoiden lopetukset vähän kehenoja, kun aina loppunut akku kamerasta, mutta jopa nyt voisin sen välttää. Nyt kyllä yksi palakki noista akku edellä, mutta joo, tuu etsiä sieltä. Näin, että liikennonnettomuuksia tapahtuu.
Nytkin tosiaan on 1 palkki akkua vaan jäljellä, mutta kyllä kai sen pitäisi nyt riittää. Pitää lähteä laittaa törpyyn jäähytysnestettä vähän lisää. Sitä ei ollut ollenkaan. Itse asiassa nyt vasta muistin sen. Hehe. Joo, sitä tosiaan ei ole tuolla säiliössä oikeastaan ollenkaan, elikkä ei helvetti. Miten voi unohtaa tommosen asian? Ja voisinkin lopetella tää video oikeastaan tähän, että eipä tässä sen kummempia enää. Elikkäs kiitos kun katsoitte tämän videon ja heittäkää jotain kommenttia ja kiitos 500 tilaajasta. Mä nyt tein semmosen spessun kun tein, että se ei nyt varsinaisesti mopoihin liittynyt, mutta olkaa hyvä vaan ja semmoista. Joo, kiitos kun katsoit.